Huomenta. Mä oon tässä taas varmaan viimeisen vartin etsinyt auton avaimia. Herätty uuteen aamuun. Vähän väsyttää, kuten kuvasta näkyy. En tiedä minkä takia on niin väsähtänyt olotila. Aamukahvi heitetty hetulaan ja ollaan lähdössä koirien kanssa kävelylle. Ja mä oon etsinyt, missä on mun auton avaimet. Ne on siis aina hukassa. Joka päivä etin niitä. Ja ei löydy. Olen katsonut kaikki taskut ja kaikki 100 kertaa. Sitten taas muistan, että okei, ai niin, pitäisiköhän katsoa toi ovi vielä. Ja siis täällähän on roikkunut koko yön taas. Kuka tahansa olisi voinut napata ne tuosta. Paitsi että eihän täällä nyt kyllä keskellä maaseutua ketään juuri liiku, mutta aina on mahdollista. Mut joo. Me lähdetään nyt lenkille.